Tässä tulee nyt kolme ryhmää kerralla. High Voltage, Midpoint Rockers ja Savage Feet. Savage Feet hän on... Savage Feet ihan porukka tietenkin tietää Bombag MCs orkesterin taustalta. Kaverit on käynyt niittämässä maailmalla mainetta, mutta pistää oma käyntiin. Mainetta! Thank you.
kolme kertaa. Because we are the best, yeah. Come on, shake your body, baby, do that gong. I know you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that gong. I know you can't control yourself any longer. Give it.
Oh!
Lasipalatsikin, jota olee niin tuollaisen ihmismassa peitos tuo takana.